Oletko yli 18-vuotias oululainen opiskelija ja haluaisit tehdä jotain hyödyllistä kesällä? Voit hakea Oulun kaupungin kesätyöharjoittelupaikkaa, mikäli et ole vielä valmistumassa kevään aikana, paitsi ylioppilaaksi. Kotikuntasi on Oulu, täytät 18 viimeistään huhtikuun loppuun mennessä ja et ole aiemmin ollut töissä kesätyöharjoittelussa Oulun kaupungilla. Kesätyöharjoittelupaikkoja on tarjolla kaupungin eri palvelualueilla ja liikelaitoksissa. Työt voivat olla esimerkiksi viheralueiden hoitoa, työtä lasten tai vanhusten parissa tai kulttuurialan töitä. Työharjoittelun kesto on 1 kuukausi, siitä saa 1 000 euroa bruttopalkkaa ja töitä tehdään 30 tuntia viikossa. Kiinnostuitko? Hyvä! Katso vielä täsmäohjeet siitä, miten toimia. Hakuaika on 20. helmikuuta – 19. maaliskuuta. Tutustu avoinna oleviin kesätyöharjoittelupaikkoihin ja tehtävänkuviin Oulun kaupungin sivuilla. Listan löydät haulla kesätyö tai tämän linkin kautta. Hae kiinnostavia paikkoja sähköisellä lomakkeella, joka vaatii rekisteröitymisen. Kesätyöharjoitteluun valituille henkilöille ilmoitetaan valinnasta pääsääntöisesti 26.5.2017 mennessä. Siinäpä se! Onnea hakuun! Kaikki tarkemmat tiedot ja ohjeet kesätyöharjoittelusta löydät osoitteesta www.ouka.fi/kesätyö.